nostaa sitä tosta. Nyt ei näy mitään muuta kuin sun pää. Mikä ei myöskään ole idea. Olisiko toi niin, että näkyy sitä pointtaa, kun pitää tuolta ylhäältä? Jos se näkyy, niin siitä joo. On. Kuuma. Aika jees. Mitä mä tekisin tälle? Ehkä tänne on paras olla tässä. No, jos se vaan pysyy siinä, niin kyllä hyvä. Jos se kutkuttaa, ei sun mitään ketjuukaa olla tai mitään sellaista. On. Tuntolevyä. Ei. Mutta te oot... Paita. Kato, mäkin laitoin tän ketjun tänne. Niin käännä se ketju selkäpuolelle, tai se risti. Ja sit laita se siitä niinku... Näin, tää tulee kaikki tohon jaksoon. Noin, vitsi mitä hyvä. Koita vähän kääntää alemmas vielä pikkasen. Noniin. No, se on se drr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 
Päivää, Rami. Hei. Tervetuloa. Hei, Miika. Mulla on vähän äänen murrosta tässä, koska no, laulelin autossa taipuu negatiivia toissa päivänä. Niin toissa päivänä? Kyllä, se on pitkä vaikuttaja. No niin, Rami. Tervetuloa nyt tänne Korsuun. Ja nyt on tullut se hetki, mitä siellä varmasti vesikielellä on väki odottanut. Maistellaan tätä. Maistellaan lonkeroa. Ei. Eikö? Ei. Me maistellaan nyt tässä Manny juomaa. Nyt sun pitää laittaa. Aha. Koska me säästetään Manny tonne vähän myöhempään ja me aloitetaan tämä meidän maistelu tölkkijuomalla. Niinkö? Aha. Katsojat saatte nähdäkin, mitä tämä on. Tästä näin. Minä kaadan tämmöset pienet. Mä yritän kuunnella. Pienet maistiaiset. Noin. No niin, Rami. Ole hyvä. Miten menee? Loistavasti. Meidän Manny-juoma on nyt sitten täyttänyt nyt jo pullossa jo pari kuukautta. On. Mut onko tämä sitä? Ei ole. Tää nyt ei me ole. Se kalibroidaan ensin. Tämä on varmaan jotain sellaista, mitä siitä piti tulla. Mahdollisesti. Tämä on saksalaista Brüderküss-nimistä. Ahaa. Tämmöistä sateenkaarikaljaa. Yes. Suoraan Berliinin lentokentältä. Ja mikäs meillä on? Kraft Helles. Kyllä. Ihan loistavaa. Yksi hienoimmista saksalaisista. Kyllä. Tästä oli itse asiassa parikin variaatiota. Mä en ole ihan varma, säästinkö sen aikaisemman tölkin, missä oli tämmöinen veljen suudelma, niin kuin tämä nimi nyt onkin, mutta tämä on toinen. Mut hei, nyt. Miksei, jos sen nimi on toinen, miksei siinä ole sitä ikonista kuvaa? No siis siitä oli se versio, missä on se pussaus, mutta niin se on tuosta noin. Niin. Niin, mut nyt Manny. Otetaan, pohjustellaan vähän sen Manny. Joo. Tämän videon katsojat on todennäköisesti ehkä mahdollisesti nähnyt, kun me pantiin tuossa keväällä. Se on hyvin pitkän aikaa sitten. Kyllä, se oli loppu keväästä, kun Manny tehtiin. Joo. Ja kerrataan nyt vielä, eli se oli tämmönen maissipohjainen lager, tämmönen Sol kautta korona tulokulma. Ja mitä kävi? Jos tehdään maissipohjainen lager, niin kuka unohtaa tilata maissi? No juu, se tehtiin, mutta popcornia sai kaupasta. Kyllä. Ja se oli erittäin mielenkiintoinen prosessi. Oli. Ja me saatiin, nyt tavaraa on, sitä on tuolla laukussa kyllä. Ja me sitä maistellaan. Ja sitä on tässä vähän muutkin maistellut jo ja antanut raportteja. Esimerkiksi tässä lopussa tulee vielä tämmönen pieni lausunto ulkomaailmasta. Mutta meillä ei ollut ihan tismalle. Me ollaan molemmat siis nyt maistettu sitä jo tähän alle, mutta meidän mielipiteet ei mennyt ihan yksi yhteen. Ei ollenkaan. Joten siksi onkin nyt mielenkiintoista sitten yhdessä maistella. Kyllä. Brüderküssi on, ehkä tää on aika lailla varmaan sit, mitä haettiin. Tämmönen tosi. Vielä kun tässä olisi ollut maissa. Niin, tää on siis ihan, tää on ihan Reinheitsgebot, niin. Eli sakemannilasti purityloon mukaan tehty. 4,9 volttista vaaleaa
pajerilaiskoulut. Tässä ei ollut popcornia. Ei ollut popcornia. Ja sitten tehdään toinen pikku kalibro. No itse asiassa ei tehdä. Nyt mennään jo asiaan. Onhan tää nyt tyylikässä. Maan kultaa. El oro de tierra. Si. Kyllä. Tästä taas terveiset Imprimolle. Tätä katsovat tässä syyskuussa 2024, niin Imprimolla tarjous kaikki muun muassa tämmöiset hienot painotuotteet, mitä nyt ikinä haluaa, tai tämä tarra, mikä on tässä korkissa, niin 15 pinnaa hinnasta pois. Mun täytyy sanoa, että nämä on varmaan ehkä hienoimmat, mitä on ollut. Tämä metallinen painotusjälki tässä niin on kyllä, ihan mahtava. Kyllä, katsotaan eikö metallimaku suuhun tässä, kun nautiskellaan. Tehdään silleen, että otetaan siitä samasta putelista. Kyllä. Mitä sä odotit, kun tätä tehtiin, että miten tässä kävisi? Ai, täällä on nyt on hiilihappoa tässä kappaleessa. Mä odotin, että se olisi maistunut vähän semmoiselta kuin se, mitä me yritettiin. Mutta. Tässä oli tämä, että jostain kaataa niin kun lasia pitkin, niin se ei kuohu juuri lainkaan. Joo. Eikä nytkään. Ei se nyt ihan hirveästi kuohu, mutta kyllä se nyt kuitenkin on siellä poreita. On siellä jotain. Näytetään sitten. En tiedä, millaiset väribalanssit on, se jää nähtäväksi. Ja mä laitan siihen kuitenkin niin paljon filtreitä, että me näytetään kovin punakalta. Mutta siis, se on oluen näköistä. Se on itse asiassa melko kirkasta. Ja tiedätkö, mikä mulla tulee tästä hajusta mieleen? Sitä mä en tiedä. Lambikki. Tuleeko sulla? Se ei vähän tulisi. Se semmonen, vähän semmonen navettamainen. Mm. Siis. Ei tää mun mielestä, ei tää on niinku huono, mutta jos tässä olisi ollut enemmän hiilihappoa, niin tää olisi ollut parempi. Niin, koska nämä pullot nyt sattui tällä kertaa olemaan ihan täysin yksilöitä. Eli yksi semmonen, minkä mä kaadoin, se kuohu lasista ylitti, että sinne jäi vähän ja vitsi se oli muuten hyvää. Se oli hyvää. Se oli siis todella hyvää. Tässä on, tää on aika miedosti kuitenkin humaloitu. Joo. Mutta tämä maltaisuus on tässä mehevää. On. Ja se semmoinen, okei, en mä nyt sano, että popcornimainen maku, mutta ei mä niinku turhaan niitä poppareita tänne laitettu. Ei. Mä luulen, että tässä kävi ehkä silleen, jos nyt analysoidaan. Mm-hmm. Tämähän oli tosi pitkään siinä pöntössä sen jälkeen, kun se kypsyi. Kyllä. Olisiko kaikki hiiva jäänyt sinne, kuollut? Se voi olla. Mehän käytettiin sitä jotain ihmehybridiä. Niin, koska tässä on semmoinen. Kun tämähän on eka laagerin ensinnäkin, mikä tehtiin, ja se käy aika paljon matalammassa lämpötilassa. Eikö se ollut, oliko se sulla peräti ulkovarastus käymässä? Joo. Ja ainakin sitten loppuun niin kuin kypsymässä, joo. Niin, en mä tiedä, olisiko voinut käydä, siis tästä mausta jopa tulee mieleen, että et olisiko sinne voinut vähän jotain villihiivaa, vähän niin kuin ikään kuin päästä sekaan. Mutta silloin luulisi, että se olisi käyttänyt sen loppuun niin. Tuolla. Että olisi tullut niitä pullopommeja. Niin, en tiedä, mutta. Joo. Yksilöitä näin kuitenkin on, mutta mä tykkään tästä mausta. Tää on taas ihan erilaista. Tää on ehkä lähinnä niin kuin Main Weizenia, tätä vehnistä. Mm. Mut on tää mun mielestä parempaa. Oikeesti? No mun mielestä on. Mä olin kyllä ton, mutta toi oli niin tuorettua. Tää oli kyllä, tää piti juoda melkein samoin tein. Otetaan tästä nyt vähän näitä. Koko kattaus. Katsottaisiko siitä meidän suosikki? Kyllä. Tässä nyt tosin ne ei tarvitse kuvaan ihan mahtuu, mutta meillä oli, ja itse asiassa Green Mail of War, eli mikä oli se viime kesäinen. No tämähän on vähän niin kuin laageria, mutta eri nimeltä tietyllä tavalla. Niin myös tämä tulee aika paljon mieleen. Niin ne jotka päästään tätä maistelemaan. Niin. Kaikki tämmöisiä hyvin mietoja. Mutta sanotaan näin, että ehkä tekotavan puolesta tämä kriimeili on aika paljon. Ei tarvi niitä lämpötiloja sitten kyttäillä. Ja kyllä. Näin. Tässä on hauska etiketti kanssa. Se on Wizard of War vuodelta 81-83. Vähän vittu. Ja sitten tämä vähän niin kuin kirjaimellisesti musta hevonen Phobos Stoutti, mikä on toissa joululta. Eikö se oli ollut? Jo toissa joululta. Kyllä. Joo, kyllä. My case is just, my will is strong, and my beer is very, very dark. Indeed. Tää oli helvetin hyvä. Tää oli hyvä.
Ja mun mielestä mikä hauskinta oli se, että tämä ei ollut sun lempityyli. Mut ei, sitten sä mutta siitä, tosi paljon. Kyllä. Niin se on mun mielestä semmoinen, mikä niinku aina avartaa, että pääsee. Sieltä tuli kentältä tosta paljon palautetta. Toki siis, että tämähän niinku tässä on tämä Start from Hell, niin loppupeleissä tämä oli aika tyylipuhdasta. Että tämä ei ollut, ei ollut mitään twistiä. Mun mielestä siinä toivottiin vähän enemmän semmoista niinku punchia. Mutta se oli kyllä mielestäni yksi parhaista. Joo. Sitten no sitten oli tämä mangokokeilu. Mielestäni toi oli yllättävää. Tämä oli onnistuminen mun mielestä, koska mä olen maistanut ihan kaupallisesti tuotettuja niin kuin saureja, nimenomaan mangosaureja, jotka ei, niin kuin tämä meni ohi. Kyllä meni, joo. Siis, sama juttu. Et erä ei ollut mikään erityisen iso, mutta mä join ihan silleen, niin kuin muutamankin välillä. Kun näitä pulloja nyt ei hirveästi ole, niin näitä vähän koittaa silleen hillota, mutta sä hitto, otanpa toisen. Kyllä. Tämä oli viime kesän kokeilu ja mun mielestä voidaan ottaa uudestaan. Voisi tehdä ihan ehdottomasti. Toi oli tosi hyvä. Kyllä. Ja sitten meillähän jää tänne loppuun. Mistä kaikki lähti? The Original. Kyllä. Guybrush IPA. Ja kietas taas nää lärviin. Mulla on nimittäin yksi juttu. No niin. Nyt mun on hirveän vaikea arvata, mikä se voi olla. Ei tämä nyt tullutkaan. Niin, okei. Nyt täytyy jotenkin muistaa, että mitä pitempään tämä testi jatkuu, niin sitten nämä rupeaa maistumaan paremmalta. Kyllä. Niin kuin tosiasia on, mutta kyllä mä lasken tämän onnistumiseksi. Joo. Meillä on yksi epäonnistuminen ollut sellainen täysin selvä. Kyllä. Siitä on vaan etiketit tallessa. Kyllä, kyllä. Itse asiassa mulla on ne etiketit, mä haen tuosta. Tästä tulee leikkaus. Tai itse asiassa Rami tanssia laulaa. Tähän ei tule leikkausta. Katsokaa miestä juomassa ollut. Klögi Sau, Hopman's Glow. Se ehti jo Imprimolta tulla tämä ihan hauska variaatio tästä Hopmanin etiketistä. Ja mikä Shigeru Miyamoto, kuka se nyt oli? Kuka tämä nyt Marion luojan piirustus, jota olen sitten vähän varjoinut. Mutta silti mun mielestä tämä ideahan oli hyvä. Kyllä. Jolloin tämä niinku polttelee mua. Jos katsojat on tehnyt, jos joku siellä päässä on tehnyt niinku glögi-olutta, joka on onnistunut, niin vinkkejä alle. Että onko tyyliin vaan heitetty niinku kardemummaa sinne vierteeseen vai mitä, mutta se glögitiivistö, se ei onnistunut. Se juttu, joo. Ja mä luulen, ja me laitettiin sitä aika paljon, niin ehkä sieltä sitten tuli sitä jotain sokerin kaltaista, mikä ei sitten ikäänkin, niinku, kun sehän oli sellaista niinku hyytelöä. Se oli. Mä en tiedä, pitäisikö sitä ensi kerralla kokeilla niin, että suoraan on mustaherukoilla. Tehtäis mustaherukko sour, mikä sitten maustettais vaan glögimausteen. Ehkä se voisi olla. Koska sehän on, mitä on glögi, musta herukka? No niin, ja siis varmaan glögistä nyt löytyy kaikenlaisia variaatioita, mutta semmonen niinku puhdas esimerkki taitaa olla apaut. Semmosta me voitais miettiä, ja tässä meillä on vaan sitten tää niin, target. Pidetään niin, tää on niinku toiveajattelua tää 6.6. Niin kuin näissä kaikissa. Niin kaikissa muissakin on, me se jotenkin tsekattu sinne päin, mutta koska me ei olla vielä kaupallinen toimija, niin no niin. Mutta sitten. Että vintage. Vintage, viimeinen olemassa oleva. Kuinka monta kertaa mä oon sanonut tää viimeinen olemassa oleva? Tässä taloudessa. No joo. Mä en tiedä, onko jos Guybrush IPA on vielä maailmalla, niin. Niin, mutta epäilet, että mulla on vielä. Joo. Mutta tää on nyt viimeinen pullo, mikä mä satuin löytämään. Montako vuotta, Miika, siitä on? No tää on varmaan 2 vuotta tässä puteli. Mä luulisin tämä kyseinen. Tää ei ole se ihan alkuperäinen. Siitä on kai 3 vuotta, vaan 4. 3. 3 siitä vaan. No sanotaan 3. Kyllä, mutta tää ei ole sitä alkuperäistä satsia mun mielestä. Tää on mun mielestä sitä kakkossatsia. Nyt jännitys tiivistyy, koska kerran täällä Korsussa olen avannut Guybrush-pullon, joka Alku löy. Ampui sen tuonne kattoon. Tosin se oli tämä kyseinen pullo, missä oli nämä korkit jostain syystä teki sen. Ne pitää paremmin painaa. Niin. Sieltä ei mikään pääsi päin. No niin. Elää ja nähdä. Yte. Ei. Kato.
Ui ui. On se vähän... Ai ai. Se alkoi heti siellä pullossa poreilemaan. Kyllä, saakeli. Kyllä me vaan ollaan ipamiehiä. Näyttäisi siltä. Hipstereitä, mitä on. Kyllä. Punaiset pipot unohtu molemmilta nyt. Kato, mikä vaatu. Aivan uskomaton. Tämä on kuule, kun tämä olisi kuskattu laivalla Intiaan. Niin, tämä onkin. Mä tilasin oman laivan tälle. Todella kaunis vaatu. On. No niin, nyt katsotaan, miten IPA kestää. Ja siis tämä on aivan kirkasta. Tässä ei ole sameuden poikasta eikä ei mitään. Ei todellakaan. Lasi helmeilee. Helmeillään mekin. Kiitos. On hyvä. Tämä on ärjyä. Ei tämä ehkä ihan parhaimmillaan enää ole, mutta kyllä tämä on ihan juotavaa. Ja tiedätkö, miltä tämä nyt maistuu? No. Ja nyt tämä maistuu mun mielestä semmoisen britti-ipalle. Todella katkeraa semmoista. Joo, semmoinen, missä ei, koska aikaisemmin siinä on ollut ne humalan muut aromat aika paljon. Niin nyt tämä on tämmöinen niin kuin vanhan tyylin ipa, missä tulee ne katkerot sieltä. Nyt mennään. Joo, ja siis otetaan vielä toinen kilautus. Tässähän oli kolmea. Tämä oli vielä sitä aikaa, kun vielä vähän niin kuin panostikin. Tässä oli sitraa, amarilloa ja simkoeta. Joo, klassikot. Ja pale ale ja vienna maltaita. 2021 on tämä alkuperäinen etiketti. Kyllä. Elikkä siis tämä on... Näin se on. Olisiko tämä nyt sitten kaksi... Se oli varmaan se, joo, varmasti. Joo. Alkaisiko olla aika uusinta versio? No kyllä, siis mun mielestä Guybrush IPA on ansaitsee joo. jatkopaikan. Joo. Mä sanoisin, että niin kun, jos nyt tällä hetkellä pitäisi päätökset tehdä, että mitä tekisi seuraavaksi, niin olisi kiva kokeilla uudestaan Phobosta. Mm. Kai se jossain on ylhäällä, on. Mitä siihen tuli. Se on. Ja ehdottomasti siis tälle mangolle, mutta tää olisi ehkä niin kuin sanotaan, että ensi kesälle. Joo, tää on aika sellaista kesästä tavaraa. Se voisi duunata keväällä. Kyllä. Koska sekin säilyi yllättävän pitkään kyllä. hyvänä. Se oli ehkä just se iso sokerin määrä ja sitten se mango pyree, mitä sinne 3 kiloa tumpattiin, niin tämä oli hyvä. Ja se happamuus nyt toki, niin kun se on aika terävän maku, niin se ehkä vähän tylsyy, mutta ei kuitenkaan niin kuin. Mutta ei kyllä mä nyt sano, jos tää on 2 vuotta vanhaa tää. Niin, no. Niin. Sanotaan näin, että kyllä se aika hemmeti ja siis tää ei ollut missään jääkaapissa. Joo. Tää on ollut ihan niinku huoneen lämmössä. Ja... Tehkää IPA, kun teette tehkää kotona IPA. Se ei ole mikään sattuma, että IPA suositellaan ensimmäiseksi oluiksi, koska se on niin. aika helppo. No, ja kuitenkin. Se peittää kaiken niin, mahdollisen, kyllä, mitä nimenomaan, että makuvirheet on sitten... No joo. Mutta on tää ihan eri tuote kuin mikä tää oli silloin. On. Ja ei tässä niinku, kun nyt antaa oikein niinku pyöritellä sitä suussa, niin jälkimaku on taas muuttunut hieman. Mutta jos mä tilaisin baarissa IPAa ja mä saisin tätä, niin mä olisin ihan tyytyväinen. Tää ei maistu mun mielestä ihan sellaiselta tyypilliseltä IPAlta, mitä nyt niinku... Joo. Mitä nyt ehkä... Ei. Tulee vaikka mieleen esimerkiksi toi Lahden erikoisen IPA, mikä on erikoisen paha mielestäni IPAksi. Niin tämä on ihan... tämä on siihen verrattuna oikein jees. On hyvä. Todella hyvä. Mut mitä sä sanot nyt, kun tässä Guybrushia nautiskellaan, niin mikä on Mannyn kohtalo? Meneekö jatkoon? Tehdäänkö uudestaan? Sano, että ei tehdä. Mä oon käynyt ehkä vähän saman linjalle, että ei tää Manny nyt mitään sellaista oikein tuonut pöytään, mitä esimerkiksi tämä ei olisi huomattavasti helpommin just tehnyt. Just näin, joo, kyllä. Mutta sanotaan näin, tulipa kokeiltua. Tuli kokeiltua. Mielestäni siitä tuli ihan hauska video. Kyllä, se ehkä hauskin. Ai. Aha. Joo, meillä se sama musiikki tässä soi vähän taustalla ehkä kuin mikä siinä Manny-videossa. Sitten mulla on täällä itse asiassa vielä yksi maistettava. Ootko valmis siihen? Olen valmis. No niin, heitetään huikalla nämä naamaan. Joo, ei tänne tuo tulta nauttimaan todellakaan. Niin, koska tämähän on vaan ainoa pullo, mitä on jäljellä, niin ei tästä nauttia kannata, mutta sitä on vielä tuolla.
Voitko huuhtaista nämä lasit, koska tämä tuote ei ole ihan not like the others, niin kuin sanotaan. Tämän takia mä asennutin lavuaari tänne kellariin tätä videota varten. Kyllä. Kiitos. Se oli todella sen 62 000 euron investoinnin arvon. Tämä viimeinen tuote, mitä mä nyt tällä meidän nautiskeluvideolla, keskiverto juomista nautiskelijat videolla maistellaan, ei ole olut, vaan se on viime kesäinen Syndicate Combat Hormone, omenanmaakunnan taisteluhormoni, eli siideri. No niin. Nyt tämä tavara on käynyt, tai siis ollut täällä pullossa, onko tämä nyt ollut jo vuoden? Ei ehkä ihan vuoden, ei kun on. On se, koska sä kiirehdit taas sen pullottamaan. Niin, mä pullotin tämän. Sanoin sulle, et anna sen olla siellä. Mä annoin, tää itse asiassa joulukuussa tää on ollut. Niin sä maltoit sinne. Sinne mä maltoin. Ja silloin kun mä otin tän niin kun esille, niin mä katsoin, mitä helvetti, voiko tää olla homeessa, miten se on mahdollista. Mutta tämä on nyt sitä villihiivaa. Se on sitä. Tää on yli 2 voltista, niin tänne ei voi hometta kertyä. Näin sanoi internetin viisaat. No sit se on niin. Niin tämä tässä pinnassa on villihiivaa. No niin. Tässä ei ole volt, niin kuin siis, tässä on voltteja, ehkä toi Femma on nyt se siideri, jossa heität vaan ompuja sinne ilman sokeria tai mitään, niin siitä tulee noin 5 volttista. Vähän riippuen, mitä laatuja on käyttänyt, niin mä heitin lonkalta Femma. Ja me luotetaan siihen, eikö? Me luotetaan siihen. Ja tämä on tosiaan Syndicate-pelin kunniaksi vuodelta 1943, missä sankarit pumppaavat itsensä, tai sankarit, kadulta kaapatut pultsarit, mistä on tehty kyvonkin tapoja. Muistan hyvin tuo. Niin no niin. Mut jostakin syystä täällä kävi vähän samat kuin Mannylle. Että tähän ei tullut hiilihappoa paljon paskaakaan. Ahaa, tää joka onkin mielenkiintoista. Mä ajattelin, että toi olisi käynyt. Ei. Ei mitään, no niin, ihan flätti. Ja siis nyt kun mä kaadan tänne lasiin, niin vaikka kuinka kaatas niinku tälleen. Saanko mä kaataa nyt siitä pois? Sä voit kaataa ne pinnasta ne hiivakkeet. Siinä se lilluu pinnassa. Noin. Niin mut tuoksu on tämmönen kuivan omenainen, koska en tehnyt mitään jälkimakeutuksia tälle. Joo, aivan oikein. Ja vaikka tätä kuinka kaatas tälleen niinku purskuen ja turskuen, niin siellä ei vaan sitä hemmetin happoa. Eli tää on niinku still cideria. Joo, nimenomaan siis, mut tämähän on tyyli. Näin on, niin. Ja nimenomaan sä pyrit tähän. Tätä mä hain tosiaan, että. No nyt on mielenkiintoista. Muista mua. Eikö tässä ollut vähän päärynää? Tässä on päärynää ehkä 1/5. Nyt tämän vuoden satsissa tuolla nurkassa kuuluu aina niin seuraavassa on nyt jo 1/4, jos ei enemmänkin päärynää. Todella vahva päärynä vuosi. Mutta nyt maistetaan Steel Sideria. Todella vahvalle päärynä vuodelle. Siis tämä tuoksu on ihan erinomaisen hyvä. Mutta oluiden jälkeen, niin niin, me tehtiin viisaasti, että me just niin, ipaa tähän niin alle. Yrittää ottaa vähän. Tämmönen pikku vinkki, jos ette sattunut tietää, minä en itse tiennyt tätä. Viinin maistelussa on tällainen kikka, että kun sä maistelet monta eri tuotetta, ne rupeaa menemään vähän sekaisin tuolla suussa, niin sä saat oman tuoksusi takaisin, että haistamalla omaa kämmen selkää. Kokeile sitä. Kokeile. Ei sun tarvi mun kämmen selkää. Tee näin. Tee se. Varmasti tee, joo. Mä teen. Joo. Mä en odota sitä, kun mä teen. Ja no niin, sä teit sen. Sitten sä lyöt mua tolleen tavalla. Sä tekis. Tässä ei ole kyllä makeutta. Ei, ei, mutta siis tää on nyt ollut pullossa tosiaan, ei nyt ihan vuotta, mutta melkein. Ja siiderissä ei todellakaan kannata niinku kiirehtiä. Mun mielestä tää paranee koko ajan. Jokainen pullo, minkä mä oon avannut, no hei, on parempi totta kuin edeltäjensä. Se on totta. Ne mitä mä oon maistanut aikaisemmin tätä, nyt kun mä ajattelen, niin nehän on ollut ihan hirveitä. No siis, miten se nyt ottaa? Siis alkuun se on aika terävä maku ja se on vähän makuasia. Mä oon kyllä ihan tykännyt siitä alusta alkaen, mutta kyllä tää niinku. No nythän tää maistuu siiderin. Tää paranee ja siis niinku tää ei todellakaan, siis siideri on todella helppoa tehdä. Elikkä keräät omenat, viet ne mehuasemalle,
Sulla on käymisastia mukana, ne muussaan ne omput sinne. Hiiva päälle, kansi kiinni ja unohdat sen 4 kuukaudeksi kellariin. Tai älä laita edes hiivaa, se lähtee niin, kuitenkin. Siis, niin, joo. Ja siis sveitsiläinen tapa kuulemma on se, että ei edes mussata niitä omenoita. Niin vaan sinne. Antaa niiden vaan siellä käydä ja möyhentyä ja sitten ne kaadetaan veteen ja keitetään. Ja okei. Tämmöset on kuullut, en tiedä. Mutta siis käytännössä, niin kun, tässä oli champagne ja hiiva, mitä mä käytin. Niin tässä on se oma vaikeutensa, että sun pitää vaan nyt luottaa prosessiin ja unohtaa se sinne. Just näin. Antaa olla kuukausikaupalla siellä muovisesta, missä asteessa joo, tännehän ideaali olisi se lasinen. Varmaankin. Mulla oli muutama sellainen, että se osa näistä taisi käydä joko tänä tai viime vuonna. Tää nimittäin itse asiassa, koska kun nyt tässä olemme, niin ensimmäinen siideri oli Ultima inspiroitu Blackgate cideri. Tän kanssa ei, ja, niin kun, ei ollut riittävän kärsivällinen. Mutta tässä oli vähän enemmän hiilihappoa sitten taas puolestaan. Olet kärsimätön nuori padawan. Kyllä, mutta tämä laji opettaa tekijänsä kyllä. Että mä uskon, että tästä satsista ainakin se mehu oli raakana niin kun todella hyvä. Sitä on tuolla kaapissa monta. Niin kuin ihan mehumehua pastoroituna. Kyllä tämä on paras tähän mennessä. No, vaikea väittää vastaankaan. Ja siis jotenkin tämä maku on oikeasti jokaisella kerralla parempi kuin edellisellä. Joo. Ja siinä on aina niin kuin viikkoja mennyt välissä. Et mä uskon, että jos vaan malttaa, niin on mulla pari pulloa tuolla vielä. Niin kun jos sitä vaikka ensi keväänäkin maistelee. Kyllä, ihan ehdottomasti. Ja mun siideriguruni A.V. Yrjänä olutposti haastattelussa sanoi, että jos siideri tehdään syksyllä ja vappuna tulee vieraita, niin heille ei kannata tarjota vielä. No, että nimenomaan. Heille kelpaa huonommatkin tavat. Kyllä, kyllä. No niin, Rami. Musta tuntuu, että tämä imee kiilteen mun hampaista. Se on ihan mahdollista, mutta ei tämä ole läheskään niin kirpakkaa kuin mitä tämä oli vaikka siis tuossa. Niin, siis mun mielestä tämä on jo hyvä. Niin. Tämä on... Ranskalainen ei löisi sua turpaa, jos sä tarjoisit. No kyllä se varmasti mua löisi turpaa. Ei ehkä tämän takia, mutta muistaisin jonkun mun siiderin lausumisen takia tai jotain muuta. No niin. Jäädäänkö me juomaan tätä? Me jäädään juomaan tätä ja heittäkää kommenttiketjuun tonne alle. Mitä haluaisitte nähdä meidän tekevän tai mitä me ollaan tehty väärin tai mitä vaan. Niin me kyllä tehdään, koska kyllähän me jatkossakin... Tehdään. Tullaan tekemään kaikenlaisia pikkuprojekteja. Seuraavasta meillä on ollut nyt jo 2 vai 3 kesää puhetta, että tehtäisiin tämmöinen oma pikkuvariaatio tuosta Lake Bodum Lagerista, mitä joo. Teki toi, mikä se panimo nyt oli? Oliko se toi Fat Lizard, missä oli Bodumjärven vettä tietty prosentti, niin meidän Mökkijärven vesi on oikein, se missä on oma kesämökki, niin ei sen oma ole, mutta kesämökki kuitenkin, niin sieltä löytyy aika hemmetin puhdasta ja kirkasta vettä. Meidän niin täytyy päästä. Kyllä me tehdään se vielä, koska tästä on puhuttu. Mutta mehustellaan sitä näin pitkään. Mehustellaan ja herkutellaan, niin sitten se varmasti onnistuu. Terve. Se on Krummar eli Jan tässä. Ja tänne mun tukikohtaan on löytänyt tiensä tämmönen aare. Elikkä mulla olisi tässä pullo Manny Cerveza. Eli tämmönen... ilmeisesti meksikolaistyylinen laagerolut. Ja mä sain Miikalta tämmöset pienet kaato-ohjeet, eli aloitetaan varovasti reunalta. Ja sit jos ei hirveesti kuohu, niin voi ihan reilusti kaata, niin katsotaan onnistuuko mä tässä. Ei se ihan hirveetä nyt oo. Ehkä ihan pikkasen jotain banaania, mutta aika neutraali. Sitten varmaan ääntä kohti. Toivotaan, että mä en ala tämän jälkeen heti puskee ruusua. Tässä kyseisessä yksilössä olisi voinut ehkä tosiaan olla enemmän happoa. Ihan pientä hiivaisuutta löytyy, mutta ei mitenkään häiritsevästi. Humala on tosi mukava.
Ehkä ihan yhtä onnistunut suoritus kuin tuo Phobos Toast, mistä tykkäsin kovasti, mutta kyllähän tätä juo. Annetaan se loppuunkin. Terveiset ja kiitokset Miikalle ja Ramille. Ihan onnistunut tuotos. On parempiakin Cervezoja. En tiedä lausunko sen oikein, mutta Cervezoja juonut kuitenkin. Mutta kyllähän tämä maistuu. Näin tunnelmiin ja onnittelut vielä pointtaaja klikkaalle 1000 subscriberista. Jes, illan jatkot. Kiitos kun katselit tämän pointtaaja klikkaa Ramin kanssa panospesiaalin jälkimainingit, eli jälki, en sano sitä edes ääneen, jälkimaista. Just niin. Heippa. Palataan. Hei.